UMK:n jälkeen oli kyllä, siinä oli tosi sekavia päiviä heti siihen perään. Et ei hirveästi muistikuvia, sitä vaan meni jossakin sellaisessa putkessa, että ne voitettiin se. Ja sitten niin lähti, että siinä oli totta kai me juhlittiin omalla porukalla. Ja sitten en oikein muista, mitä kaikkea siinä tapahtui, että yöunia oli sitten niin vähän ja aika pitkäänkin, että ei oikein päässyt nukkumaan. Se oli, sitä nukkumaan muistan siis semmoisen hetken, mikä muistan, että meillä oli Joelinkaan puoli tuntia taukoa haastiksista, niin me nukuttiin jossakin Ylen sohvalla, mikä me satuttiin löytää, niin molemmat vaan niin meni siihen, että me nukahdettiin puoleksi tunniksi. Ja sitten me herättiin siihen, kun piti lähteä seuraavaan paikkaan ja mentiin sinne, että se oli semmoista. Kyllä meistä varmaan jokainen on painanut semmoista 16-18 tunnin päivää haastattelua ja varmaan 200 haastattelua jätkät antanut ja meistä kanssa osa. Sitten me tehdään vielä levyä nyt tässä, joten ollaan äänittämässä juuri Finvoxilla uuden sinkun rumpuja. Ja kiirettä pitänyt. Hyvä, että kerkee välillä syömään. Bonus aika. Mä en mennä rohkiin syömään. Sitten nukkuu se, mikä ehtii ja uudestaan, niin silleen monta viikkoa, niin alkaa olla semmoinen tosi psykoottinen olo. Mutta nyt viime yön, niin tänään mä nukuin 10, niin mä olin aivan silleen... Kuka minä olen? Niin, saan vaan koittaa sitä vuoraa. No nyt on! Ja siis nää ei tunnu mun mielestä yhtään semmoselta niinkö junttibootseilta. No hei, ne todellakaan on! Joutuu aika helvetin kaukana junttibootseilta. Tuon saunikuvauksen jälkeen Iltalehteen, niin voisivatko he olla näillä vaatteilla siellä? Mikä on protokolla sitten takas tullessa, että täytyyhän mediaa informoida, että annatteko esimerkiksi lentokentällä haastatteluita? Saksa haastista tunnin päästä. Ketkä tekee? Se on aivan sillä, sit me ollaan jossakin ja sitten äkkiä johonkin tai se on tämmöstä. Ja sitten vaan droppaa päiviä sille ja no, sitten niissä ei ole taukoja. Se on vartin haastattelu, että on 6 putkea, 1,5 tuntia ilman taukoa. Silleen, että seuraavaa vaan, että niihin ei ole edes viittä mätä. Niin mä laitan sinne, mä oon laittanut kahdesti jo pyynnön, että saisiko niihin 5 minuutin tauot. Sitten saisiko niihin niin 5 minuutin saa taukoa. Sitten saanko me edes vaikuttaa päiviin, jos ei päiviin, niin edes siihen, että moneltako näitä voisi tehdä. Meillä on niin hulluna hommaa. Ja sitten vielä se, siinä on kaikki infot silleen, että mikä satelliitti tätä lähettää. Tätä lähettää satelliitti 325 kappalaa eri. Mutta siinä ei ole sitä infoa, että onko tämä kirjoitettu artikkeli, onko tämä radiohaastis vai onko tämä live TV-lähetys. Tänne auton kiinni. No niin, porko. Ulta on saapunut kotiin. Näin se on. Hei hei. Jotenkin musta tuntuu, että on niinku semmoista henkistä vuoristorataa, että mitä lähemmäs mennään lähtöön sinne, niin tuntuu, että niinku kroppa ja mieli on niin sekaisin. Et niinku uniongelmat on aika kovia välillä. Toki mulla on nyt hyvä lääkitys, mutta niinku, et se on aika hardcore välillä oman itseni kanssa. Ja just kaikkea huimausta ja muuta, mitä tulee. Et niinku, mua vaan niinku hirvittää suorastaan se koko homma. Vaikka mä tiedän, että samalla se voi olla just se yksi show ja yksi tapahtuma, mikä breikkaa tän koko vitun bändin ja musatyylin niinku silleen tosi isosti. Ja välillä voi sinne olla, että vittu oikeastaan niinku ihmiskoe, missä mä oon. Silleen, niinku joutuu oikeesti. Mut siis se on, me puhuttiin kyllä, siis, että se on tää murrosvaihe on paha. Että se on ollut meillä ennen semmosena, että ihan oululaisena demobändinä on helppo olla. Mut sitten siitä semmoseksi Suomeen rundaavaksi bändiksi, niin se murrosvaihe on aina paha. Ja nyt kun meillä on murrosvaihe tämmöisestä niinkö rockiskeneen bändistä, niin niinkö valtavirtabändiksi. Niin se murrosvaihe meinaa sitä, että niinkö menoja on yhtä paljon kuin isolla bändillä. Että hommaa riittää. Ja sitten kun joka päivä jotakin ja kauhea duuni, se on henkisesti pysty raskata, mutta tulot on edelleen niinkö pikkubändi. Ilta sano. Moikka! Mä en osaa sanoa tätä. Me ollaan menossa Soundille. Meistä otetaan kansikuva toukokuun Soundiin. Sen jälkeen me käydään bissellä. Sitten me mennään Iltalehdelle haastikseen puhumaan vähän euroviisuista. Ja sen jälkeen me jauhetaan, että mitä tällä kaikilla matskulla tehdään, mikä dokkari tästä on tulossa. Huomenna meillä on
Maikkarilla tota suora lähetys. Joo, sellaisia. Sun käsi haisee hyttysmyrkyksi. Mä oon kieltänyt hyppykuvissa. But I'm in the zone, I'm a rolling stone, don't really gotta let another motherfucker know! Moi. Moi. Moro. Hei, meillä on niitä liittymää. Voi jumala. Just nyt. On parempia hetkiä ottaa liittymään, vittu. Hoitaanko, vittu. Meillä on niitä liittymää, että on kauan. Niin, se Miki ei sano, että hän soittaa huomioon. Hän paini Joonas Poorin. Tai mitä? Onko puhelinliittymät uusiksi? Joo. Muista ottaa semmonen, että saat Rotterdamissa kanssa salahintaan puhelun. Siis tolleen käveellä tuntuu hyvältä tässä koreografia ottaa messi. Se tuntee, että onko se... Reijallakin tiedäks, mulla on siis semmonen vaiva, mä en tiedä mistä tää johtuu. Joo. Et mulla ei niinku huimaa, kun mä oon tälleen paikalla. Mut sit jos mä kävelen, niin musta tuntuu niinku maa pumppaas tälleen. Ihan yhtäkkiä alko. Joo. Viikko sit. Tasan viikko, se olis suurin piirtein viikko sit. Joo. Toki se on myös varmaan paisunut omassa päässä silleen pahemmaksi, mutta... Se alkoi silleen, että mä olin suihkussa ja sitten alkoi tuntua, että se... Mä olin väsynyt ja alkoi tuntua, että se maa tekee näin. Niin jos semmoset pituu huvikkuutta laittaa. Silleen jos ei niinku muuta, niin... Nyt ainakin ollaan silleen treenattu silleen, että... Mä en tiedä... kuin paljon niinku muut treenaa, mutta me ollaan niinku meillä oli sille Reija ja Aija oli sille kuin paljon te haluatte treenata, niin me oltiin sille että no niin paljon kuin mahdollista sille lähinnä että saadaan sitä rutiinia, niin nyt vaan toivotaan että se riittää ja siis riittää mihin riittää, mutta sille ihan sama miten käy, niin että tullaan kuitenkin tekemään niinku iso show joka tapauksessa sille että ja kuitenkin toi koko Euroviisut sille, vaikka se ei ole mikään perinteinen niin bändien tämmönen bändien juttu, että bändit, ja se ei ole ollut meille mikään todellakaan unelma, mutta onhan se niin aivan valtava tapahtuma, että siinä on niin 200 miljoonaa katsojaa TV:n päässä, ja nyt varsinkin näin korona-aikana, niin tulee kyllä sille ole historiallista, että me oltiin se koronaviisujen edustaja, enkunkielinen rockbändi Suomesta. Ja ehkä myös just se sit, että jo ennen viisuja niinkö me ollaan tehty jo historiaa sillä, että en muista milloin viimeksi, varmaan yli 10 vuotta sitten niinkö enkunkielinen suomalainen rockbändi on ollut niinkö listojen kärjessä, että meidän mielestä se on aika historiallista ja aika siistiä. Ja toivottavasti se on silleen hyvä suunta myös silleen jatkossa, että Suomesta alkaisi tulee ja ylipäätään maailmalta enemmän niinkö rohkeasti rockbändejä, jotka joita ei pelota se tavallaan se kansainvälinen ura, vaikka se on aivan helvetin vaikea. Me ollaan tehty melkein 8 vuotta ja ollaan rämmitty suossa. Niin nyt pikkuhiljaa sille alkaa selkeästi kantaa hedelmää ja yhteydenottoja tulee niinkö ihan kansainvälisesti, mut katsotaan mitä tapahtuu niinkö. Eletään erittäin jänniä aikoja. Meillä on vieraan täällä Suomen Euroviisu-edustajan Blind Channelin Niko ja Joel. Tervetuloa. Kiitos. Good to be back. Siis että 2020 piti olla, meillä oli aivan valtavia Euroopan rundeja ja kaikkia tämmöisiä. Ja sitten vielä tämmöinen koronapandemia tulee päälle. Ja sitten silti sanotaan, että teillä on niin hyvä tuuri. Mun mielestä se on niin tylsää sellainen, että tuo kielsi mua näyttämästä keskaria, mutta näytänpä silti. Joo. Siis siinä puhutaan tämmöisestä ala-aste hierarkiasta. Joo. Ja me halutaan kuitenkin pelaa pikkusen isommissa peleissä kuin siellä ala-aste oppilas pääsi opettajan leikkikentällä. Niin mieluummin me taistellaan tuota vastaan. Saisi ilta, Sanna, ilta lehdessä näyttää keskiä. Juhuhu!